Rahapelaamiseen liittyy toisinaan aika paljon taikauskoa. On esimerkiksi ihan tavallista pelata onnennumeroilla tai itselle tärkeillä päivämäärillä. Tämä voi olla ihan hauskaa viihdettä, kunhan muistaa, että sillä ei ole mitään vaikutusta voiton todennäköisyyteen. Yksi yleinen harhauskomus on, että aiemmalla menestyksellä peleissä olisi jotain vaikutusta siihen, miten onni potkii jatkossa. Totuus kuitenkin on, että voittaminen on joka kerta yhtä sattumanvaraista, eikä aiemmalla pelimenestyksellä ole tähän mitään vaikutusta. Voittoa ei takaa myöskään mitkään tietyt pelirutiinit tai onnen amuletit. Pidetään nämä asiat mielessä ja pelaaminen ilon puolella.